jälleen. Näytähän Mikke sitten mistä mies on tehty, mistä nuori mies on tehty. Pistä kiekko häkkiin, lähtee kuljettamaan ja katsotaan mikä on Granlundin ratkaisu. Nostakaa kädet ylös kotikatsomossa. Tässä on mies, joka laittaa sellaisen rankkarin pesään, että alta pois. Hän vie täysin Enrasin muualle, toiselle kentälle. Se ei välttämättä riitä vielä, mutta katsokaa tämän taiturimaisen nuoren miehen otteita. Michael Wolf ja Vehanen ottaa kiinni ja Suomi voittaa. Wolf nostaa häkkiin. Vetää Vehasen aivan jäihin ja nostaa häkkiin. Tästä jatketaan. 2-2 ovat. Onpa kovia rankkarien vetäjä. Katsokaa, Wolfia vielä vetää Vehasen täysin jäihin. Ja sitten Vuoren varma viimeistelymaalin kattoon. Ja sitten mennään yksi yhtä vastaan, eli yksi kerrallaan. Ja nyt vaihtuu myöskin vetovuoro. Saksa aloittaa saman tien. Olisiko niin, että komennetaan Granlund vetämään Suomelta ensin. Katsotaan sitten kuka vetää Saksalta. Patrick Reimer. Edellinen veto suoraan yläpörsään. Nyt tulee sitten Reimer, mikä on nyt ratkaisu. Ja Reimer nostaa yli maalin. Vehanen kestää. Reimer nostaa. Taitaa torjunnan kautta nostaa yli maalin ja Vehanen kestää. Ja sitten kun vielä kerran näette, kyllä siinä Vehanen on hyvin mukana. Ja Suomen joukkueen kapteenille Mikko Koivulle pistetään avaimet kouraan. Ja Mikko, työnnä avain lukkoon. Käännä sitä kunnolla ja pistä kiekko maaliin. Ja Suomelle tästä voitto. Koivu vastaa Dennis Enras. Koivu ja nostaa sinne. Ja Suomi voittaa. Mikko Koivu lataa rystypuolelta niin, että häkki värisee. Ja Suomi ottaa todella arvokkaan voiton. Se tulee monien vaikeiden vaiheiden jälkeen. Maalivahtivaihdon jälkeen. 2 maalin takaisemasta tasoihin. Maalin takaisemasta tasoihin. Ja sitten rangaistuslaukauskilpailu.